No niin, ja oikein hyvää iltaa, tervetuloa taas kontenttikatsaukseen! Ja tänään meillä on, en tiedä onko meillä tänään kontenttia edes, en ole taaskaan käynyt katselemassa yhtään, näköjään täällä Tiisalan uusia Futties-pelaajia jo, ja tosiaan Futtieshan on alkamassa pikkuhiljaa, ja syynä ainakin sitä viimeistään on se, että peli on niin sanotusti loppunut, tai loppuu, koska Mikä tämä tulee kauheasti jotain ilmasta kamaa. Tuikohan kamaa. Mutta niin. Mihin mä nyt jäin? Siis aikeli nämä ilmasta kamat niin sekoitti mut ihan kokonaan. Mutta siis tosiaan, niin, Futties tulee. Futties on ihan hauska pukema yleensä. Yleensä kaikki loput on aikalla sen, kaikki statsit 99. Ja mitä mä teen 84 Mynierillä? Mä nyt en uskalla Discordasta nyt, että jos on tarvii johonkin objektiveen. Yleensä mä en ota yhtään noita lainapelaajia vastaan, mutta joskus on jotain semmoisia, että pitää tehdä jollain lainapelaajalla objektiivisesti jotain, niin mä nyt ehkä otan sen nyt, katon ekaksi, että onko mitään, ja sitten vasta päätän, että heitänkö sen roskikseen, koska aika outo, jos EA antava randomisti joku 84 kokonaisuus lainapelaaja muuten, vaan mä en tiedä, oliko se joku satunnainen lainapelaaja, tai mikä juttu ikinä olikaan, mutta joka tapauksessa me mennään katsomaan objektiveita. Elikkä, tosiaan, täällä on pelkästään tavallisesti Futties nämä tämmöiset näköjään pelaamalla 6 peliä sieltä One Stuart Lewandowskin, ilmanen 94, aika nice, mä en huomannut tätä aikaisemmin, kun tehtiin video näistä, että oliko tää vielä silloin, mutta aika päheä omasta mielestä kuitenkin. Milestones, tässä oli tosiaan level 41 bonus, eli kun pääsee levelit täyteen, niin saa sieltä kauhealla ja käytännössä ilmaisia paketteja myöskin, ja. Ei näytä olevan mitään muuta. Futchampista saa näköjään taas jotain lisäpalkintoja. Ihan kiva. Ja sitten mennään katsomaan Squad Building Challenges, että onko siellä mitään mielenkiintoista tänään tullut. Ja täällähän on Joselu, eli Real Madridin siirtynyt Benzeman korvaaja, mikä on kyllä hyvin mielenkiintoista nähdä, että kuinka hyvin Joselu tulee Benzeman siellä korvaamaan. Joselu on kyllä hyvä pelaaja ja aika saman tyylinen omalla tavalla kuin Benzema, mutta kyllähän se nyt saattaa kovasti niin olla, että Joselu ei kyllä ihan se Benzema, uusi Benzema ole, mutta ei sitä tiedä, hyvät pelaajat vieressä, niin mikä siinä sitten laittaa täpinneen sisään tai muuten vaan. Mutta 6.4 pitkä, eli aikamoinen hessuhopo on kyseessä. High medium, 4 tähän skillit, 5 tähän weak foot. Tämän hetkonen, mikähän lappu tästä tuli aikaisemmin, se oli se, olikohan tästä Foot Birthday se lappu, mitä viimeksi. Se mun kaverin käyttäjällä oli se, ja koopissa tuli testatuosta, ja kyllähän se aika kankeen puolinen oli, mutta kyllä se ihan hyllättävän hyvä in-gameissa oli, ja tosiaan voisin kuvitella, että ihan kiva kohdepelaaja ainakin on, ja siis niille, jotka tykkää käyttää lalikopelaajia, Real Madrid-pelaajia tai tälleen, niin tämä voi olla niille oikeastaan aika hyvä, ja sinänsä tämä nyt olisi, jos mulla ei olisi käynyt hyvä niin kuin Jagger, että mä olisin sanonut Lewandowskia takaisin VL-palkinnoista, niin Joseluhan olisi tullut sitten niin aika lailla pelastamaan mun jengin. Mä voisin kuvitella, että tämä voisi olla semmoinen, mikä olisi ollut ihan jees. Mutta pace, ihan tavallinen, shooting, todella hyvä viimeistelemään, passing, sitten vaikka kyllä hyvä, dribbling, kankeamman puolen, niin kuten sanoin, niin agility 85, balance 90, niin tässä kohtaa peliä tämä pelaaja tuntuu kyllä kankealta, ja sieltäkin vielä, kun se on pitkä pelaaja, niin sillä niillä nyt ei yleensä auta, vaikka olisi 99 agility, 99 balanset, mutta jumping ja headingia löytyy, ja strengthia, eli siis pääpalloissa, todella hyvä, power header, outside foot shot, ja veikkaisin, että ei kovin kallis ole, veikkaan 85 squadia, ja tämä maksaa, okei, Team of the Season pelaaja, 88 squadi, vähän on kyllä hintavan puoleinen 88 skuori kyllä tästä näin, mutta pitää kyllä katsoa tuolla Footbidin puolelta, että miltä sellainen annettaakin olla chemstyleilla. Ja eilen tosiaan tuli tämä Jerk Zinhon Foot Birthday SBC, ja tämähän maksoi joku 1,5 miljoonaa tyyliin tehdä, niin mä sanoisin, että tässä kohtaa peliä ei ole kyllä mitään ideaa tehdä, just se kun Footties alkaa niin kuin huomenna, niin vaikka tämä tosi hyvä pelaaja onkin, niin Futtiesin aikana kaikki pelaat tulee olemaan pakempia. Niin se vaan kyllä aika lailla fakta on. Se on toinen asia sitten, että jos haluaa käyttää sitä, niin että onko in-gameissa välttämättä yhtä hyviä, vaikka statsit olisi kaikki pakemmat jollain. Mutta se nyt on ihan toinen keskustelu, mitä voidaan käydä sitten joku toinen päivä. Daily login, vaikka ei sieltä enää mitään saakaan. Niin kuin palkintojen objektiivista, kun se on saatu täyteen, niin otetaan tuosta kuitenkin se 81 plus tupla kuleksimasta.
Ja sitten vaan kuvittelisin, että täällä olisi ne tavalliset muut SPC:t, koska tänään tuskin mitään ihmeellistä tulee. 85x7, joo, mikä on edelleen ihan hävyttömän kallis. Ja sitten 93 plus TOTS or Shapeshifter player pickki, ja olisiko täällä vielä jo TOTS or TOTS moments upgrade, ja tietenkin drawback merkki matchups löytyy myöskin. Sieltäkin saa sitten jotain, ja uusia kittejä, ja Saksan 2007 kitti, ihan tyylikäs, hankimatta ei tästä tullut se. Mä muistelin, että tähän peliin ei ollut tullut sitä todella klassista Saksan kittiä, sitä, missä on se Saksan väkit menee niin kuin tästä näin silleen. En muista millä vuodella ne oli, mutta se on tosi tyylikäs kitti. Mä muistelin, että olisiko ollut jossain viime pelissä tullut tai jotain, mutta tässä pelissä ei mun mielestä. Mä käyn tekemään sitä TOTS-paketin, koska musta tuntuu, että mulla on SPC-kamat tähän näin, niin näin ja joo. Näin saatiin tehtyä. Ja tosiaan tuli tässä mieleen vielä, että huomennahan on perjantai, ja perjantaihan meinaa sitä, että silloinhan on VL-päivä, eli huomenna pitäisi striimata sitten VL:t. Ja mitä mä sanoisin siinä 3-4 aikaa niillä huijakoilla, mä ajattelin, että voisi aloittaa striimin. Ja koitetaan, josko nyt tällä viikolla menisi vähän paremmin kuin viime viikolla striimissä. Tosiaan mä pelasin niin kuin tällä omalla käyttäjällä striimissä, niin me saatiin niukin naukin 9 voittoa. Jostain syystä meni aivan uskomattoman, niin kuin, uskomattoman vaikeaa, oli jostain syystä. Mutta sitten mä pelasin kakkoskäyttäjällä, mun niin sanotulla kakkoskäyttäjällä, niin mä pelasin siellä VL:n, niin mä vedin saman tien niin kuin 14 voittoa. Joten mä en tiedä sitä, että onko se, että striimissä on kauheat paineet pelata kunnolla vai mikä juttu se on. Mutta joka tapauksessa huomenna me lähdetään kyllä vallottamaan VL:ää kunnolla. Ja saa nähdä, mitä me Lewandowskin kanssa saadaan aikaiseksi, mutta joka tapauksessa nyt Team of the Season pelaajapaketti. Vaikka mä en muista kuinka monta monena päivänä putkeen tämä paketti on tullut, vaikka mä oon joku 15 paketti putkeen, missä me toivotaan, että sieltä tulee Moments ja sieltä tulee Portugal. Sinänsä kyllä se olisi fiksumpaa toivoa pelkästään totsia, tällä hetkellä niin kuin aitoa totspelaajaa, koska ne maksaa paljon enemmän, mutta come on, please, anna meille joku hyvä. Moments, please, Portugali. Taas tää James. Tää ei maksa yhtään mitään. Siis oikeesti näitä momentseja tulee ihan älyttömästi. Näitä momentseja ei oo kovin monta loppuksi vaikka näihin toikeisiin totseihin. Niin näitä momentseja tulee ihan oikeesti joka päivä. Sen takia, koska nää ei niinku oikeesti maksa melkein mitään. Tai kyllä niinku 15-30 sen takia, koska tots momentsit ei kilpaa noihin SPC:ihin, vaan pelkät totsit kelpaa, niin aika moista, mutta hei, meillä on preview-paketti. Pitkästä aikaa päästään videolla vaan preview-paketti, niin josko se jotain onnea tois. Mä oon tänä vuonna yhden preview-paketin saanut, mistä se on saanut voittoa. Ja siitäkin tuli ehkä noin 2 000 voittoa kolikoissa. Tää näyttää vähän siltä, että tästä ei kyllä ainakaan voittoa tuu. No, 8.3 sentään on ehkä yllättävän hyvä. Mutta käydään nopeasti siellä Footbinin puolella katsomassa. Mä haluan nähdä, että jos sille Hoselulle saa lenktin, niin sitten meikäläinenkin voi jopa olla ehkä vähän niin kuin kiinnostunut. Mutta sen statsit näytti kyllä siltä, että sillä voisi saada sen. Tuosta on yhden Footbinin. Mä veikkaan kyllä, että Hoselu on aika disliketty. Hoselu 64% dislike, eli ei ihan niin paljon. Mä ajattelin, että semmoista 80% dislike, jos sen takia uskotaan maksaa tämän 105k. Mutta ei kuitenkaan ihan niin pahasti, mutta ei kuin paljon jengiä tykännytkään. Mun mielestä se ei olisi kyllä oikeastaan ollut mitään huonoa, jos se olisi vaikka 86 squadi, 85 squadi laittanut. Mielestäni sillä ei ollut niinku mitään vaikutusta yhtään mihinkään. Ja nämä kitit on aika paljon dislike, nämä kitit maksaa, mutta ihan älyttömästi. 12k Portugalin kitistä ja 7 000 tuosta Saksan kitistä. Aika hintavan puoleen, se Adidas kitistä 7 000. Mutta joo, mennään katsomaan toi Hoselun lappu. Miltä se näyttää, eli Hoselu, ja tästä oli Footwear Sale-lappu, kyllä muistin oikein, eli täällä oli 88 Pace, 88 Dribbling, 88 Shooting, ja ihan ok statsit oli siis yllättävän hyvät tähän tavalliseen lappuun nähden, koska tämän tavallisen lapulla on todella huonot statsit ja Pacea varsinkaan ei löydy, mutta toi Footwear Sale oli ihan jees, ja tälle saa LinkedIn jokaisella chemstylella aika lailla, joten nyt meikäläinen on interested, olen hyvin kiinnostunut. Siis tälle kun heittäisi jonkun Hunterin 99 pace lengtillä, 98 shooting, ja nyt kun mä mietin tässä näin, täällä on oikeastaan siis aika lailla kaikki shooting sit ihan tapissa, nyt kun mä tässä niinku mietin, niin musta tuntuu, että Hoselu on käytännössä tällä hetkellä tämän pelin nopein pelaaja, koska mun mielestä ei ole ketään muuta lengti juoksutyylin pelaaja, millä saa 99 pacein, tällä kun nyt kun mä mietin, ja
siis tässä kohtaa peliä mä en voi sanoa sitä taikopeaksi, kuinka ylivoimainen lenkti on, niin kuin jos on niin kuin, 95 pace tai enemmän. Koska just joku Lewandowski, niin tässäkin kohtaa, vaikka on ihan uskomattomat himoboostut topperit, niin Lewandowski, kun laittaisi vähänkään läpi, niin sitä ei saa kiinni. Kukaan ei saa sitä kiinni, koska se huippunopeus on niin iso pallonkin kanssa. Ja mä voisin kuvitella kyllä, että tällä Hoselulla, että tämä on aivan uskomattoman nopea tämän Hunterin kanssa. Ja täällä on niitä annettu Hunteria, joo. Ja mulla kyllä tällä hetkellä vähän sellainen fiilis, että mun oikeasti kyllä tekisi mieli tehdä tämä huomisen VL:ään ja käyttää tätä siinä, koska tämä näyttää niin maukkaalta omasta mielestä, että ei tämä kyllä kovin huono voi olla. Että pitäisikö tämä tehdä ja testata huomenna? Olen hyvin kiinnostunut tästä pelaajasta nytten. Mutta joo, joka tapauksessa, hei, mietteet Hoselusta ja mietteet kaikesta muistakin. Jos saitte jotain hyviä nostoja, niin laittakaa ehdossa ihmeessä kommentteihin. Ja me näkyy sitten taas kun uutta kontenttia, eli huomenna sitten Futtiesin pakettissa. Ja katsotaan, mitä EA keksii viimeiseen Futtiesiin. Toivottavasti ne tekee sitä spesiaalin ja oikein hauska jokaiselle. Mutta joo, kiitos katsomisesta ja hei hei.